Stadi tuli mulle tutuksi ensimmäisen kerran vasta vuonna 1976. Mä olin politiikassa vahvasti mukana ja olin saanut mandaatin tulla tänne isoon puoluekokoukseen kaupunkiin ja mulla oli perjantai-ilta, kun mä tänne saavuin ja mulla oli hieno vihreä puku päällä ja kävelin tuolla Hämeentietä ylöspäin siitä Paavalin kirkolta noin 100-200 metriä ja sitten mä huomasin, että aha, tuolla on kivat rappuset tuonne alaan ja siellä näyttää olevan joku pubi ja mä ajattelin, että mäpä käyn vilkaisemaan, mitä siellä on. Mä menin alhaalle. Se oli hirveä savu. Silloinhan tupakoida sai vielä ravintolassa. Mä menin baaritiskille, 17-vuotias puku päällä ja ihan niin kuin tällä vakuuttavasti sanon, että olut ja 1 viski. No nehän toi, kun mä näytin paljon ikästäni vanhemmalta ja siinä mun vieressä sitten istui sellainen 7-80 jörö äijä ja me oltiin hetken aikaa 5 minuuttia ehkä istuttu siinä kaikessa hiljaisuudessa ja sitten sanoi mulle, että terve, stikkaatko mua stireillä, että mä saan röökin roihua. Herranen aika, mitä kieltä tämä on? En ymmärtänyt, mutta kyllä mä sitten jossain vaiheessa tajusin, että tultahan se multa pyysi. Ja mukavasti meillä se ilta siinä meni, tultiin tutuksi ja se oli mun ensimmäinen kosketus, ensimmäinen ihminen, jonka kanssa mä täällä Stadissa keskustelin ja mä oon nyt täällä 40 vuotta viihtynyt ja viihdyn oikein hyvin.